Kuvaatko se jo? Anteeksi, mun pitää laittaa huulipunaa. No, Merin pitää laittaa huulipunaa. Okei, moi! Moi! Mun nimi on Meri. Mun nimi on Ani. Ja me pelaamme tänään. Totuutta ja tehtävää. Kyllä, ja meillä on tässä näitä pieniä pillereitä. Ja Sä pilasit meidän flown. Anteeksi, mut kun mä en pysty improvisoimaan. Elikkä näillä me arvotaan se, kumpi joutuu tekemään totuuden vai tehtävän. Onko Ani? Joo, todennäköisesti minä. Mä oon valkoinen, koska... Mä oon punainen, punainen on yksi melkein mun lempiväreistä. Mut ei ihan. Niin. Se laskettiin. Ei laita. Laskettiin, mulkin laskettiin silloin, kun se meni taaksepäin. Sitten. Ja nyt. Yes. Ei! Ei! Mä oon alkanut voittaa näitä juttuja viime aikoina. Ootteko se huomannut? Jaas, hän ottaa tehtävän. Kyllä, tehtävä kuuluu seuraavalla lailla. Lisää karkkia. Tee pilapuhelu Johannekselle. Ei mulla ole sen numeroa. Mulla on, sä voit saada muut sen numero. No niin, Merppa Perppa. Eli mulla on tässä... Wow. Mulla on tässä puhelin, jossa on Johanneksen numero Kyllä. valmiina. Ootko valmis soittamaan Johannekselle pilapuhelu? Kyllä. Tee siitä oikein hasu. Hasu. Okei. Okay. Nyt lähtee. Kaiutin. Mua jänskättää. Niin lujalle kuin saat. Toinen nappi. Saa. Se ylempi. Halo? Halo. Täällä on Harat tuosta Vilhovuorenkadun pizzeriasta. Mä oon nyt täällä alhaalla teidän pizzojen kanssa ja mä oon soittanut Sumeria 3 kertaa. Ja jos te viitit tulla avaa oveni. Niin... Joo, painatko sä oikeet summeriin? Se on 19. Joo, painan kyllä. Okei, joo, no mä tuun avaa oven, jes. Joo, siis sulle oli nää 15 pizzaa, kaikki. Eikö mä tilasin 16? Siis oota, mä tarkistan. 3 fruttilimaare, 2 operaa, 1 divorce, 2 papaspesiaali ja 1 katpalta. Meillä on vaan yksi papaspesiaali. Yksi papaspesiaali? Kyllä. Nyt te niinku mä tiedän, Johannes, mä oon tosi pahoinen. Meillä on ihan hirveesti tilaukset. Mäkin odottamassa niinku näitä pizzoja, se on hirveen niinku... Ketä väkeä, onko sulla ystäviä? Anteeks, mukava oli jutella, hei hei. Moi moi. Wow. Hauskin ihminen, ketä mä oon ikinä tavannut. Niin, Johannes on kyllä aika supiikki. Miten se keksii noita asioita? En mä tajua. No mut siinä oli teille pihapuhelu Johannekselle. Johannes oli ihan 16 pizzaa itsellensä. Tehtävä on hyväksytty. Kiitos.